näiden ruuvien kiristys. Itse teen niin, että aloitan keskimmäisestä ja lähden keskeltä ulospäin. Ensin kevyt kiristys. Se on kiinni. Ja tämän jälkeen voimallisempi kiristys menemättä äärimmäisyyksiin. Kun terä on huollettu, vaihdettu uuteen tai tarkistettu sen korkeus, niin noin 15 minuutin kuluttua höyläyksestä tarkistetaan nämä ruuvit uudelleen. Ja kolmas kerta todensäädö sanoo, eli vielä kun höylätty jonkun aikaa, niin tarkistetaan vielä kolmannen kerran, että ne todella ovat kiinni. Olen nyt kiristänyt terät ja käytän ensin tällaista ylijäänyttä laudanpalaa kokeillakseni, miten tämä toimii. Mikäli terän, leikkaava terä on alempana kuin tämä hammastus tässä edessä, se käy silleen, että kun puu leikkautuu, niin se ottaa kiinni tuohon hampaaseen. Mikäli tämä terä on taas liian korkealla, korkeammalla kuin tämä hammastus, niin silloin, kun puu on jatkanut matkaa, niin tässä loppuvaiheessa, kun se siirtyy täältä syöttöpuolelta pois, se tavallaan menee alaspäin ja tänne päätyyn tulee tällainen kolopiste. Ja sen suuruus on suhteessa siihen, kuinka paljon tämä terä on tätä vastaanottava pöytää korkeammalla. Nyt sormella kokeiltuna en huomaa minkäänlaista poikkeamaa, vaan se on täysin suora. Eli tässä mielessä olen nyt tyytyväinen tähän asetukseen, jonka joudun tekemään, kun korjasin tämän vastaanottavan puolen kiinnitystä. Koska se oli sen verran hankala asia, niin alla oleva tasohöylä, niin normaalisti otan sen pois, mutta en nyt. Toinen asia, kun tätä kappaletta tässä liikuttaa, on tarkastaa, että se on suorassa. Ja yleensä se on minulla suorassa.